Joo. Tähän tulee vielä tämmöinen lyhyt video, jossa näkyy Pia matkustaa Los Angelesiin. Joo, hän on puvustaja ja ompelijatar. Ja siellä on teatteriesitys, jonka ne esittää siellä sitten. Ja Pia tekee kaikki puvut. Tai melkein kaikki, en tiedä. Joo, hän tekee televisiollekin, on kotimaisiin sarjoihin tehnyt puvut ja moneenkin. Ja se on näppärä tyttö vaan käsistään. Joo. Minä olen hänen setänsä. Joo. Pistetäänpäs tämä kohta poikki. Ja se on Los Angelesissa joskus aamusta 4 ja 5 paikkeilla, kun se on. Kone sitten siellä. On se menekonen lento, 11 tuntia. Joo. En enää ota kuvia tähän videoon. Ei jaksa olla 5 asti, 4 ja 5 asti tässä. Mutta tämmöinen juttu. Tsemppiä vaan Pialle. Joo, pannaan poikki tämä nyt. Hyvää yötä.